Puikki ei ole valmis jo, kun nämä näyttelyt nyt siirtyi tämän koronan takia. Niin sille ei olekaan enää mikään kiire, niin piti tämmöinen väliprojekti hommata. Tämä koronavirus on, ei tietysti meidän duuneihin ainakaan vielä vaikuttanut, eikä tuohon tavallaan projektiikaan muuta kuin, että tosiaan kun näyttely siirtyi, niin ei nyt semmoista hoppua sen kanssa. Mut muuten ihan normaalisti edetään täällä. Joka aamu tullaan töihin. Ei tuo buikki mihinkään unohdu. Se on melkein valmis. Vähän muttereinen ruuvien kiristelyä tuolta alustasta. Ne on varmasti kaikki kiinni, kun mä oon kuitenkin tehnyt sitä 10 vuotta. Niin siellä voi olla pari löysääkin ruuvia jäänyt. Mutta periaatteessa alkaa olla ajoa vaille valmis. Joutuu nyt vielä vähän kuitenkin tinkimään siitä, niistä minun hienoista ideoista sen vaihdejutskan kanssa ja ilmajutskan, koska tässä täytyy vähän käyttää ajatusta. Katsotaan sitten ensi talvena niitä. Kun mä tätä rakentelin, tätä buikkiin pari kuukautta lähes tulkoon aamusta iltaan, niin nyt on vähän niin kuin takki tyhjä. Täytyy vähän lisää, saada lisää inspiraatiota siihen. Siitä saa uutta inspiraatiota, kun tekee välillä vähän jotain muuta. Niin nyt kun mä hankin tämän tällaisen 38 servoletin, niin se 39 raato, mikä mulla on tuolla varastossa, josta on kyllä ollut Ninon kanssa puhetta, että hän ostaa sen jossain vaiheessa, niin nyt se vaan vahvistaa sitä. Nyt se jäi oikeasti ylimääräiseksi. Niin. Eli nyt se joutuu oikeasti tekemään töitä ja ostaa sen. Tässä tulee hieno firman kuljetusautotalle hyvä hakea varausia. Sinne mahtuu. Vaikka pötköttää. Tästähän nämä otetaan, hiotaan pois nämä vanhat tekstit. Tähän tulee Hersti Autosopin logot sitten. Maalataan siihen silleen vanhaa ja tyyliin. Sitten mä vetelen tuo. Tällä niin kuin amerikkalaisessa elokuvissa aina. Yhtä paljon väliä oli silloin uutena niissä jo. Puikki, mitä on nyt tehty, niin se on sama vuotinen kuin tämä uusi autokin tulokas nyt, niin näissä on hyvin paljon samanlaista muotoilu, mitä nyt tietysti sen tämän aikakauden kaikissa oli. Sitten kun nämä on saman konserniautoja, vaikka tämä onkin Chevrolet, että tämä on Buick, niin kyllä se on aina aistuttavissa vähän sama henkeä. Joo, kyllä sillä hyvä lähteä gruisalle. Ja ehkä saadaan vedet pysyä sisälle.